Ciao, mä oon Benjamin ja mä meinaan osallistua tähän Kosmon sananselityspeliin. Mä koitan selittää näitä sanoja Lindalle ja katsotaan, että miten me pärjätään. Eikä sana, tämän kauppa. Ja sitten tiedätkö esim. Se alkaa siellä, että Benjamin esimerkiksi. Ja sitten tiedätkö, jos mä sanon sulle, että mä kerron sulle jonkun jutun, mitä ei saisi kertoa, eli mikä se on? Salaisuus. Joo, ja sitten se on niinku... Victoria's Secret. Joo, hyvä. Yes. Mitä esimerkiksi lenkkareissa on? Mitä sä laitat ne kiinni? Noin kengänauhat. Joo, mutta mikä sit se toinen? Joo, mutta mikä ton toinen nimi on? Kengänauhalle. Ei mikään. Ei kun se lop... Solmu. Nauha. Joo, mikä toi on? Mikä toi on niinku toinen nimi tolle? Nauhalle. Niin. Sieltä ei köysi, mutta se niinku... Naru. Joo. Naru. Ja sitten on niinku tosi rumat kengät, millä ei saa käyttää sukkia. Narusandaalit. Joo. Mä en edes tiedä, mikä noi on. Siis en mä osaa tällaisia. Sulla on nenän alla tällainen tällaiset jutut. Tää ei ollut tää viiksi, tää on huulet. Joo. Ja sitten sulla on sellainen juttu, millä sä jotenkin piirrät siihen ympärille. Kultarajauskynä. Kyllä. Joo, jes, hyvä. Sitten... no tää on tosi hauskaa. Sitten kun sulla on paljon rahaa, sä voit mennä kaupungilla vähän... Shoppailla ja tuhlaa. Joo. Oliko? Eka sana. Ah, shoppailla. Joo. Joo. Sä voit laittaa tänne kuvia. Instagram. Oh jees. Sitten tässä on niinku maailman kuumis. Tällainen Jay-Zin vaimo. Beyoncé. Oh yeah. Sellainen, mistä mä selitin sulle tänään, että sä menet sillä, että mä luulen, että tää oli niinku nynnyjen laji. Mut sit se onkin tosi rankkaa. Nyt paljastaa, että mä en oo kuunnellut mitään. sä menet sellaseen hot. Jooga. Joo. Mä menisin laittaa tällaiset päälle tänään. Riitsikariitali. Joo, mut sitten ehkä kun on niinku sellatti... Push-upit. Ei odota! No, mikä tää on? Kuppi. Joo. Kuppi koko. Joo. no tää on sellainen paikka, mihin tollaset epätoivoiset ihmiset menee. Ai tollaset menee. Aina. tollaset epätoivoiset menee, et jää kumppania. Tinder. Okei, okay, sit tää on kauppa. Yksi One Directionin jäsen. Ei Harry. No ei niiden, kun ainakaan mun nimeä tiedä. Okei, okay, no mut se alkaa... no tää on yksi kauppa, se loppuu... Mitä mä kerrotaan? Miehen nimi. Ei mä muista. Se on melkein naisen nimi. Se yksi One Directionin tyyppi. Missä tää kauppa on Helsingissä? Se on sellainen rikas kauppa, sulla avataan ovi siellä. Louis Vuitton. Joo. Kato se Louis, niin sit se olisi niinku... Anna, tää on tosi terveellinen aamupalalla, sä voit vaikka laittaa vähän sijainiin sinne. Smoothie. Joo. Okei, sit tää on tällainen, joka ajaa naisten oikeuksia. Vissii. Joku. Siis sellainen, tiedäkö, vahva sellainen, joka niinku ihan naisten... Nyt mä en tiedä sit tätä. Sä et vissii sit tuossa. Sellainen, no, tää on niin sellainen perus, nää vihaa miehiä. Tää on paha. Onko se joku muun? Onko se joku Emma Watson tai Lena Dunham? Siis ei, kun tää on sellainen juttu, et sä oot... Feministi. Joo. Okei, okay, mä en oikeesti tiedä. No kyllä mä varmaan tiedän. Tää on sellainen juttu, että sä laitat sitä kasvoihin, että sulla menee vaikka finnit peittoon. Mekin toi, siis mekin voide. Joo, no mikä sit on sellainen, joku alkaa mun kirjaimella? BB voide. Joo. Okei, okay, sitten niinku... sulla on tällainen kumppani, eli mikä sun tapauksessa olisi sun kumppani, se olisi sun... Poikaistaja. Joo. Mikä se on englanniksi? Boyfriend parkut. Okei, okay, hyvä. Sitten on toiseksi viimeinen. Joo. Nämä on tiukat housut. Pilliparkut. Joo, mutta sellaiset niinku, että sä urheilet esimerkiksi sellaisilla. Trikot. Joo, mutta sitten tää alkaa niinku, en mä tiedä urheillaanko näillä. Mut sellaiset niinku venyvät. Tekkisi. Joo. Ja sitten on vielä tää viimeinen tittiri. Tää kuulostaa kesäiseltä. Tää on sellainen kesäisen kuollainen meikki. Joku heleyttäjä. Mikä se on? No kerro lisää kesäkuulia. Okei, okay, tää laitetaan jotenkin sellaiset, että se korostaa sun tietty osi. Onko se joku, no mitä? Valopuuteri? Joo, mut sit on, ei, mut se ei ka. Pohdepuuteri. Joo, ja sit se viimeinen sana oikee. Puuteri, aurinkopuuteri. Joo. Aurinkopuuteri, hyvä. Tää meni nopeasti, kiitos.